Mitä te näette siellä? Tuolta ei näe muuten juuri mitään läpi. Hei, se on musta haukko. Se on kyllä siinä. Nyt lähdetään veleen. Yeah. Kicking it out here at the fest, man. Having a good time. What's going on with y'all, man? Y'all take it easy, baby. Cool kids. Peace. Ja tämä tässä on tohtori Mustajärvi. Hyvää iltaa. Joo, siellä ihan Scarpina mestari. Joo, siis Scarpina, vittu, aivan no hyvä leffa. Hei, se on niinku kansainvälisesti. World Wide Web. Hei, me ollaan julkisia. Niin ollaan. Joo. Voi olla, mutta tulee työtarjouksia ensi viikolla. Joo, pane olla hiljaa. Hei. Äiti. Olet varmaan ylpeä poika. Väistäkää. Äiti, lähetä rahaa! Joo, väistä. Tili on aivan tyhjä. Kyllä. Oikein ryhinen kaveri. Hyvä perhonen on. Vittu se aamulla herää tuosta. Oikeesti. Jeesus rakastaa sua. Usko evankeliumi. Sori. Täällä on jotain teknistä vikaa taas. Onneksi noi jätkät hoitaa hommat. Noin. Jos noi menee johtovaihdetaan, käydään niin.
laittakaa sieltä, iteskin tukehdun, vaan tuen olempiltä ja nauran siinä kyllä. Sen mä tiedän, että ollaan päivä vielä huomenna kyllä. Ollaan päivä vielä huomenna kyllä. Turha surra No, mitä jäbät on kelannut tästä R-miestä? Helme! Eihän tässä. Pori S on paras! Ei paljon paina mitkään pikkusateet. Mun piti tänään Niin, lähteä Pekka takas... Porolle terkkuja. Niin. Ai paljon paina Olit pikkusateet, muuten Pekka. väärässä. Hei, mun piti tänään... Ota Pekka nyt siihen. Nyt Pekka niitä valoja päälle. Hei, morista oikein niinku yhdessä Pekka. Pekka oikeesti. Mietipä nyt tää. Venä hetki. Okei. Todista. Katso tuolla. Hyvä. Tää siis on... Soitetaan. Koko meidänkin loppuun. But for now, I'm turning around and let your boy play.